Hyvää päivää, Bruce. Tai iltaa. Sä suluttaakin jo pulkassa. No joo. Näin. Mitä näin ikään? Joo, huomenna tullaan. Tietokuva heittää mankkaventto. Mulla vaihtuu auto, tämä projektiauto. Minähän sanoin teille, että katsellaan mitä kehitellään ventoon. Niin. Pistin sen myyntiin. Nyt tätä en tule vaan autojen laita. Sitten takavetoauto, siinä ei sen enempää vielä. Miten mä oon tänään tehnyt? No, on käynyt kaverittelunhan. No joo. Että näin. Mutta palataanhan vitutti vielä huomenna. Hyvää yhdessä.